No nyt on 15.35, eli jos lähdetään 16, niin se on 20 sekunnin kuluttua sitten niin 20 sekuntia lähtöön. 13 rastia ja heikoimmalla merkityt polut ei välttämättä ihan pidä paikkaansa, muuten pitää. Oliko siellä jotain lippuja? Niin joku nauha. Kyllä, punavalkoinen nauha. Nyt saa mennä. Yes. No niin, Juuso lähtee aina täysillä. Siellä se on jo melkein 50 metrin keulalla. Ilta pimenee ja hämärtyy ja tuolla on täysi kuumolluttaa. Villekö oli eka? Kaikki teki ison pummin. Siinä tosiaan Ville Glad lähti joku 8 minuuttia muiden perään tai yli 5 minuuttia. Taisi olla ensimmäisenä ykkösrastilla sitten kuitenkin. Siinä on tosiaan pari haastavaa kivipistettä, 2 ja 3 matkalla ja ne on aika hyvin siellä nyt letka ilmeisesti noukkinut ja nyt painetaan kohti 4. rastia. Kuka siellä vetää letkaa? En tiedä, katsotaan. Kohta se selviää varmasti. Siellä on pitkä valojana. Valojuova, kiilton mato matelee. Ei toki matele, vaan ravaa oikein. Huolellista vauhtia kyllä. Tässä on voinut kyllä ihan hyvin joku Atte tai Heikki päästä karkuun. Siellä itse asiassa näkyykin jo edessä yksi valo tuolla edempänäkin. Että siinä Ville ja Juuso vähän eri reitin valinnalla kuin pääletka. Is
tultiinkin vasta 3. eli ratamestari oli aivan kujalla tilanteesta ja nyt vasta painetaan kohti 4. Aivan, kyllä. Vaikeeta on, mutta kun tarkasti vetää ja määritteistä katsoo millä puolella kiveä on, niin kyllä ne löytyy sieltä. Niin, kyllä. Iina Heikkikin näytti palailevan takaisin kohti 3. rastia. Täällä on varmasti nyt 4. mennyt letka jo tän mäen takana ja matkalla kohti pitkää väliä, pitkällä 4-5 välillä jo painamassa. Tässä kun pitää tätä kännykkään kuvauksen osalta, niin ei oikein pysty samalla katsoa kompassia, mikä vähän hankaloittaa tätä suunnistussuoritusta. Siellä joku kävi rastilla. Nyt on vaikea. Ei millään, meillä löytyy. Tästä noista purtsivaloista, joka ei pysty kaivaamaan toi etäisyys tosta purtsista. Nyt on liian tasasta, että ollaan liian alhaalla. Ei voi mitään. Nyt taisi löytää. Kyllä. Nyt olemme 8 rastilla. Metsä on aivan hiiren hiljainen. Kuka sieltä mahtaa tulla ekana? Tämä on tällainen Kumpareen juuressa sijaitseva rastipiste, jonne todennäköisesti tuolta mäeltä tullaan, ylhäältä laskeudutaan tälle rastille. Ja nyt jotain selvästi tapahtuu. Lamppu liikkuu tuolla, välkkyy pimeydessä. Sieltäkö tulee kärki? Joku on karannut muilta. Melko sujuvan oloisesti lähestyy siinä rastia. Täältä menee. On oikein hyvä askel on siinä. Askelus menee ihan. Meneekö vähän ohi? Onko se Tommi? Se voi olla Seitäjoen Tommi. Nyt jää miettimään. On mennyt ehkä 10 metriä vasemmalta rastin ohi. Nyt lähtee palaamaan takaisin kiipeämään ylös. Nyt seisoo paikallaan. Miettii. Ihan lähellä on rastia 15 metriä, mutta ei. Nyt hän lähti täysin väärään suuntaan. Ja letka tulee tuolta perästä mäeltä. Tulee kovaa vauhtia letka ja saa nyt kyllä Tommin kiinni. Ei auta mikään. Ei auta mikään. Onko se edes Tommi, joka siinä kärjessä on? En tiedä. On niin tarkkoja pisteitä siinä. Nyt painaa Tommi, tai kuka nyt onkaan tuo kärkimies. Painaa tuonne mäkeä alas, aivan liian alas. Letka sen sijaan seisahtuu aivan lähelle rastia. Siellä on Juuso selvästikin. Mutta hekin lähtevät kaartavaan hieman väärään suuntaan. Tommin valo
kajastaa tuolla alhaalla ja nyt kaikki ovat hyvin lähellä rastia, mutta ei tunnu. Vaikeaa on tänään kyllä ollut ihan kauttaaltaan joka puolella. Ei tunnu kukaan nyt saavan ihan tarkkaa otetta, mutta tänne asti on kuitenkin päästy, joten siinä mielessä kyllä varmasti on. Täytyisikö pieni semmonen apuväläytys tehdä tässä ehkä noin? Voi vähän, en tiedä oliko, ei pitäisi yhtään helpotusta antaa, mutta sieltä nyt sitten kärkimies saapuu pienen pummin tehtyään. Eikä se niin pienikään, se oli parin minuutin pummi. Mutta letka tekee vielä isomman pummin selvästi. Sinne lähtee määrätietoisesti kohti seuraavaa ja aivan oikein Tommi se oli, kuten arvelenkin. Letka, joka oli siinä ihan puolen minuutin päässä Tommin kintereillä, niin se sai tavallaan Tommin kiinni tässä rastin tuntumassa, mutta jäivät sitten tuonne rinteeseen haahuilemaan, mutta juoksuvoimaa kyllä tässä letkassakin on, että voisi vähän ajatella, että sieltä voitaisiin vielä Tommi juosta kiinni. Katsotaan, en tiedä. Tuolla, siellä haravoidaan nyt rinnettä vähän väärässä suunnassa ja tuleeko joku letka taas tuolta, minne Tommi lähti kohti seuraavaa rastia. Tässähän on paljon erilaisia reitin valintavaihtoehtoja juuri tälle rastille, niin se on hyvin mielenkiintoista katsella sitten, että mistä suunnasta kukakin lähestyy. Kyllä. Siinä ei. Toinen kävi rastilla, mutta toinen ei ehkä käynyt sitten. Vai kävikö? Ehkä kävi. Ehkä kävi, ehkä ei. Lähellä ollaan. Hiiren metri. Osa suosta. Nyt lähti Heikki tässä yläkautta sitten kuittaamaan Janne Rätyä, joka vetää tuolta alakautta. Saa nyt nähdä sitten kumpi tässä on etevämpi. Hyvällä jalalla kyllä Heikki tuntuu olevan, mutta pummia tulee kyllä kovasti joka puolella rataa. Siellä menee Janne Räty alakautta ja Heikki painaa ylhäältä.
vähän liian ylös nyt. Heikki mennä, en ole aivan varma. Tämä taitaa olla Janne rädynvalo tuolla alhaempana. Siellä on kaksikin suunnistajaa alhaalla. Onko nauha tallessa? Nauha on saattanut lähteä kävelemään. On tää se selkeä paikka kuitenkin. On, mä voin laittaa, jos joku tulee sieltä. Muut on ollut paikoilla. Yes. Mennyt. Ja viimeinen rasti on tommonen aika helppo kivirasti sieltä. Ensimmäinen tuleekin jo. Ensimmäinen valo näkyy ja kävikö rastilla nyt? Seisahtuu. Nyt menee sinne. Sinne meni rastille ja kukakohan siinä on sitten kyseessä. Maaliinkin on vielä pieni reitin valinta. Reitin valinta, useampi mahdollinen reitti. Siinä taitaa sitten kärki tulla maaliin ja kun on tuuletukset siinä. Tommi onnistui pitämään sitten kuitenkin muut takana, vaikka pummailikin jonkin verran. Ei muita näy vielä. Näytti niin erilaisilta. Joo, polut oli vähän muuttunut, mutta muuten aika paljon. Aika hyvin piti paikkaansa, vaikka 25 vuotta melkein vanha kartta. Joo, mä olin sitten ilmeisesti ihan siinä rastilla sitten, kun te tulitte sinne ehkä pari sä olit niinku vähän tällä vasemmalla. Sitten toi suo. Se oli aika hankala toikin ja tässä mitäs me mentiin? Me justiin tänne näin. Sitten sieltä Jarkon kanssa, joo. Juu. Jotenkin kompassi ei oikein toiminut. Juu. Joo. Sitten Siinä oli se polku, joka ei ollut kartassa, niin kuin tuolta veti tonne. Niin joo, mä lähdin tästä näin, niin siinä lähti, mutta sitten mä ajattelin, ei kannata sitä katsoa. Joo, sinne mä meinasin laittaa rastin, mutta en sit laittaa. Tää oli sillä, että mä seisoin tossa jyrkänteessä varmaan minuutin. Joo, mä en vaan nähnyt sitä lippua, sit se oli se siinä. Joo, se oli vaan jotenkin niin vaikea nähdä. Joo, kyllä, se oli, joo. Se oli aika pitkään tossa, me oltiin yhdessä. No näin, Heikkikin tuli, jes. Mä olin vielä, mun mielestä se oli vielä tässä tonne noin. Se lähti tästä jyrkänteestä alas ja lähti tohon suuntaan, niin silloin mä poikkasin tonne. Ja sieltä tullaan näin. Seuraava. Mä luulen, että mun pitää lähteä, että tulee muuten kyllä. Jes, niin tulee, joo, kyllä. No niin, tosi hyvät treenit. Yes. Joo, se oli tarkoituskin, että sitten siis treeneissähän saa olla vähän bingo-meininkiäkin, että Joo, nöyryysharjoitus. Niin, kunhan on riittävän vaikea. Joo. Nyt vähän näyttää siltä, että saadaan loputkin pois metästä. Oh yeah. 2 valoa näkyy. Sieltä tullaan. Alle 1,5 tuntia. Se on hyvä. Oh yeah. Tuleeko sieltä Jani? Joo. Yes. Oi, loppukiri. Löytyykö kaikki? Mä jätin yhden välissä, kun loppu akku ultravalossa. Aha, no niin, se on tietty oma haasteensa. Haasteensa sitten, jos on valoa.